pitää tehdä tässä kohtaa ehkä toivotaan, että mä varmaan jaan tämän videon kahteen kappaaseen, koska meillä on 65 peliä läpikäytävänä, että tässä menee aikaa jonkin verran, mutta... Ai nyt te vaan vielä eteenpäin. No antaa mennä yhdessä otoksen, mä katkaisen tai jostain sitten, no, jos katkaisen. No ottaa vaikka tämän sitten tästä PS4-kasa. Pleikka nelosta, joo. Ensimmäisenä Dragon Ball Xenoverse, vähän niinku tämmönen yhdistelmä. Voisi sanoa tappelupeliä ja roolipeliä, tai enemmän tämä on varmaan niin action-roolipeli, joka sijoittuu tähän Dragon Ball-universumiin. Ja, niin sähän varmaan tulee Dragon Ballin sieltä meidän kaverin kautta, mutta sä et ole itse kattonut, niin kuin se oli. Niin, pitää kyllä joskus sitä alkaa katsomaan, mutta ainakin siis tämä Dragon Ball-play, niin mitä noin kaveriporukalla pelannut Xboxin kautta, ettei ihan ekaksi niinku roolipeli tuu mieleen, että siinä on semmoista kamehamehaa tyylistä, että... Niin, no niin, tässä niin se roolipeli tulee sitä kautta, että tässä luodaan alussa semmoinen oma hahmo, ja sille omalle hahmolle voisi opettaa, että Dragon Ball sarjan legendaarisia liikkeitä, kuten Final Flash, Kamehameha, Destructo Disc, vai oliko se vihaiset nimen nimeltään Tiense, en muista enää mikä se, ja sitten Solar Flare, Special Beam Cannon, ja niin edelleen. No toivottavasti ei kuitenkaan niin surkeita hahmoa kuin Hercule Satan. No Herculeiltakin tässä, Hercule itse asiassa se niinku on yksi sellainen hahmo tässä peissä, että sen voi, siitä voi tulla sun näistä niinku opettaja, että siitä voi oppia liikkeitä, ne on lähinnä niinku tämmösiä. Esimerkiksi mä katsoin tästä peissä semmoseen toi Team 4-star, joka tekee noita tämmösiä Dragon Ball Abridged parodia-videoita, mitä kannattaa ajattavasti katsoa noilla hauskoja, niin ne kun on tämän pelin pelanneet läpi, niin niillä on semmonen, kun tässä voisi tehdä oman hahmon, se voi olla ihminen, saijalainen, Buu, kun siinä saa tää Majin Buu, semmonen läski, tai no ei se välttämättä läski, mutta se on niinku ihme massasta koostuva autus, niin voi olla semmonen, sit voi olla namekilainen, ja sit voi olla Frieza, tai Frieza'n tyyne, tässä niinku sille jäi koskaan ei sanota, mikä se Frieza'n rotu on, se vaan sanotaan, että you're the Frieza type, are you? Mulla on Frieza-hahmo tässä pelissä, niin niin mitä mä olinkaan sanomassa. Niin ne pelastetaan semmosella, niillä on semmonen Buu-hahmo nimeltä Dumplin, semmonen niinku pieni läski harmaa pönttö tai semmonen, ja ne niinku oppi Herculeilta muun muassa semmosen liikkeen kuin Your Savior Has Come, mikä on periaatteessa vaan semmonen, että se niinku nostaa kädet ylös tälleen ja tonttaa, ja niinku kaikki vihoiset käy sit sun kimppuun. Älä! Joo, se on niinku kunnovaa tonne läppä suurin piirtein. Mut oikeesti just mitä Herculeilta vois oppia, me se osaa niinku Dragon Ballin standardilla oikeesti mitään. Onhan se niinku hyvä martial artist näin niinku ihmisenä noin, mut se ei osaa mitään energiahyökkäystä, ja tyyli niinku heikoimmaltakin Dragon Ball päähenkilöltä yksi isku sen naamaan, niin sehän kuolisi niinku. No, jos nyt silleen vähän tosiaan puolustisi, että mikä nyt tää... Näitä Death Battle, jos teille mitään sanoa, niin kattanut, että se oli tätä Street Fighterin huonoita hahmoa, niin sanotusti vitsihahmoa, tätä Dan Hibikia vastaan, niin tää Hercule Satan on jotain tämmösiä ominaisuuksia, esimerkiksi se pystyy kyllä tällaista niinku, oliko se nyt kuorma-autoa tai niinku monta bussia peräkkäin niinku raahaamaan mennessään ja sitten halkaisemaan puhelinluettelon kahtia ja sitten myös niinku iskemään niinku jokin terässeinästä läpi tai miten se nyt oli. Joo, ja itse asiassa hän halkaisi useamman puhelinluettelon kerralla. Että niin se, niinku, se oli aivan. Niin kuin sanottu, että tosiaan niinku perusihmiseksi vaikuttava, mutta Dragon Ball standardilla niin aikas alhaalla. Ja sitten tietenkin Herculeahan, tää kääntyy oudoksi puheeksi Dragon Ballista tää video, mutta niinku, onhan Herculeilla semmonenkin just niinku, tämmönen niinku pelastava treitti, että se on vissiin kaksi kertaa ollut viimeinen elossa oleva ihminen, ja sen auttoi pelastamaan maailman Majin Buulta yhdessä vaiheessa sarjaa, että on siinä hyvätkin puolensa siinä tyypissä. Niin, vaikka jos sitä sarjaa pahimmin kattonut, mutta kyllä noin hahmojen nimet on kyllä siellä tullut, että kyllä sitä nyt jotain... Aikanaan kai, kun sitä Subilta tuli jotain episodia, tuli kyllä katsottua, mutta täytyy joskus ihan alusta loppuun. No munkin pitäisi itse asiassa se klasse Frieza-saaga katsoa, että kun mä aloin katsoa Subilta, niin silloin oli Android-saaga. Just alkamassa mä näin niinku Frieza'n viimeiset hetket, mutta en nähnyt niinku yhtään näitä tämmösiä niinku, vissiin niinku parasta kaarta siellä Namekilla ja tolleen. Ja mut seuraava peli, Little Big Planet 3. Tämä tämmönen Sonyn oma tasohyppely, niin kuin Maker-sarja, voisi sanoa, kun tässä niin kuin iso juttu on, että tehdään omia kenttiä. Tässä kolmosessaan yksi uusi juttu on se, että enää ei ole pelkästään tämä Sackboy, vaan sitten on kolme erilaista hahmoa, tämmönen Fatboy, sitten tommonen Lin-intu, ja sitten olis toi tommonen joku koira, vaan mikä toi, toi viimein, mä oon tätä vaan lyhyesti testannut, kun ajatellut tätä ehkä lähtis co-oppina jonkun kanssa pelaamaan tai tolleen, mutta vielä ei ole kukaan tarjoutunut. Tajunnutko sinä? Anteeksi? Ei mitään, se oli vaan unjoke. Ah, sorry. Nyt riftailitko sä? Mitä? Riftailitko, niin kun on yritetty mennessä nukkua, etkö keskittynyt? Ei, oli vaan hetki omissa ajatuksissani, kun mietin, että siis tää...
pelin nimellä kyllä on tuttu, mutta ei ole kyllä tullut pelattu, että ei ihan ehkä mun tyylinen, sitä vaan mietin. Jaa, sillä lailla joo. Niin on kyllä mullakin Little Big Frightit, mulla on kakkonen myös ja mulla on ollut ykkönen. Ja no ykkösen pelasin läpi, kakkonen on edelleen vielä kesken ja mä en ole koskaan näistä, vaikka mä ajattelin, mä innostuin näistä leveleitä tekemään, niin se ei ole koskaan tullut tehtyä niin, mutta kenties vielä joku päivä. Niin ja sitten siis näitä muita, vaikka toi pitää olla seuraavana. Jee. Yeah. Tales of Zestiria ja Namcon pitkäaikaisen Tales-sarjan, oliks tää nyt 30-vuotis juhlajulkaisu. Arvosteluiden mukaan vissiin vähän pettymys. Itse olen testannut vaan lyhyesti ja en osaa niin oikeastaan sanoa, että onko sitten miten en huono. Vaikka tosiaan perus Tales-peli ilta, mitä muuhun tulee. Mä en ole Tales-sarjaa perehtynyt niin hirveästi, vaikka mulla onkin niitä aika monta hyllyssä, josta mä oon pelannut läpi vain yhden. Että niinku silleen. The Witcher 3 Wild Hunt, tämmönen peli, joka vaan voitti tosi monta vuoden pelipalkintoa viime vuonna. Oh. Avoimen maailman roolipeli CD Projekt Rediltä, jota monet pitää tämmöisellä vähän niinku antiteesinä nykypäivän AAA-pelaamista vastaan siinä mielessä, että tässä ei ole Season Passia, ei älyttömästi DLCtä, ja ihan älyttömästi niinku sisältöä heti niinku saman tien, kun vaan ostat peruspaketin. Ja se oli hyvä juttu, sai silti palkintoja. Joo, siis sehän on niinku nimenomaan se, että siitä tästä monet pelaat on tykännyt, että kun monet pelit on nykyään tuppaamaan semmoinen, että jos sä ostat sen pelin, sit sun pitää vielä pahimmassa tapauksessa ostaa melkein itse pelinarvoinen season pass, että siinä on mitään arvoa siinä pelissä ja siltikin siinä saattaa olla tosi ohuesti sisältöä. Mutta tässä on niinku jo heti, kun pelkään 60 pelin ostaa, niin on heti niinku ihan älyttömästi sisältöä, tai näin mä olen kuullut, mä en ole itse tätä pelannut vielä turhan paljoa. Niin siinä mielessä. Mä olen jäänyt koukkuun vähän muunlaisiin peleihin. Tää on ehdottomasti niinku mun tyyppiseni peli, mä oon vähän ihmetellytkin, miksei tää on mua vetässy mukaansa, älkää vaan tappako mua kommenteissa, että mä sanon, koska mä sanoin noin, mutta kyllä tämän aika vielä tulee, kyllä se vielä tulee. Ja toivottavasti just senkin takia pitäisi ostaa, koska mäkin haluaisin tukea tätä, että ei pistetä niitä pelejä vaan täyteen lisää ostokamaa, että annetaan sitä arvoa saman tien, kun se peli ostetaan, jos siitä pitää maksaa. Jos se on ilmanen ja sitten vedetään maksu, sit se on ok. Kyllä näin on. Bloodborne. Peli on nyt tossa, aloin vihdoinkin kunnon luppoutumaan ja aloin pikkuhiljaa ymmärtämään. Tää on kans niinku semmonen peli, että tosi monet niinku sivustot ja tyypit, jotka listas tämmösiä niinku vuoden pelejä. Jos se vuoden peli ei ollut Witcher, se todennäköisesti oli Bloodborne. Ja tää on vähän niinku tämmönen epävirallinen spin-off noista Dark Souls-peleistä, koska sama kehittäjä, mutta nimi vaihdettu ja tää on yksinoikeudella Pleikka 4:n peli, koska Sony oli tässä myös mukana. Mutta tyyli tää hyvin samanlainen, eli action roolipeli, jossa on hyvin synkkä maailma ja tyyli ja brutaalin vaikea, tai niin ainakin sanotaan. Ja kyllä ei ainakaan hirveän aloittelija ystävänne ole, heti ensimmäinen bossi ottaa kyllä luulot pois, voin sanoa. Mä hävisin sille aika monta kertaa, kun mä vihdoin voitin sen. Toka bossi sen sijaan oli siihen näiden yllättävän helppo, mutta ehkä that's just me, ehkä joku muu jumittaisi siinä pidemmän aikaa. Niin, mä olen sulle joskus Dark Soulsista puhunut, mutta onko sulla mitään muuta kokemusta niistä? No, kävelin kanssa joskus komputerilla tuli pelattua sitä Dark Souls 1, että se on vieläkin aika pahasti keskittäytyy sitä joskus jatkaa sitten. Joo, itse mä olen pelannut läpi just ekan Dark Souls ja mulla löytyy hyllystä myös kakkonen ja Demon's Souls, joka periaatteessa on ensimmäinen Dark Souls. Sekin on vähän semmonen, että aikanaan kun kehittäjä halusi sitten päästä tekemään saman pelin myös 360:lle ja Demon's Souls nimi kuului Sonylle, niin sitten ne vaihtoi Dark Soulsiin, vaikka se on periaatteessa ihan samanlainen peli. Ja tää on myös niinku tosta ehkä näkee, tää on Game of the Year Edition, tää sisältää myös tämän Old Hunters DLC-lisäpaketin. Ja sitten viimeisenä nelospelinä Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain, peli joka itse asiassa mä sain synttäilahaksi. Vaikka mä erikseen sanoin niinku listassani, että käytettynä tää, niin sain uuden kappaleen valitettavasti käsiini. Valitettavasti siinä mielessä, että syy miksi mä halusin käytetyn oli siksi, että en halunnut, että tästä lähtee Konamin suuntaan yhtään rahaa, koska hashtag fuck Konami syystä, jotka olen käynyt läpi tossa Castlevania 4 pelon aikana. Muistaaks sä, mitä mä puhuin, että mitä siellä on pahimmillaan tapahtunut? Nyt en muista. Haja mielisyt vähän pukkaa, niin sano. Siellähän kun just niinku pahimmillaan jotain mokaavia tyyppejä saadaan alentaa siivoavaa vessoja ja sitten en kaiken näköistä muuta niinku yhtä älytöntä. Että ai niin, se nyt muistan jo. Joo. Ja tää niinku muutenkin varmaan todennäköisesti, jos katsoo miten paljon Konami on paskanut niiden videopelin perinnön päälle, niin tää saattaa hyvin jäädä viimeiseksi Metal Gear Solid-peliksi. Ainakin viimeiseksi, missä Hideo Kojima on mukana, koska sehän sitten kun se vaan pääsi, niin lähti niin erittäin kovalla vauhdilla Konamilta menemään ja on perustanut jo oman studion. Et varmaan se on vaan Metal Gear, mitä joskus nähdään Konamin puolesta, niin on varmaan kuin pachinkakone. Voi. Ja mitäs seuraavaksi sitten? Ja oliks tämäkin tässä? Joo, siinä on
niin käydään ensin vaikka läpi noin pelit. Tässä on PlayStation Vita-kamaa seuraavaksi. Ensiksi on Everybody's Golf ja Little Defiance. Nämä on vielä nämä on ihan muoveissa vielä. Mä ostin nämä yhteisintaa postikulut mukaan lukien kympillä yhdestä Facebook-kirpparista. Lähinnä just sen takia, kun oli niin halpaa ja tolleen kartoittamaan kokoelmaa. Everybody's Golf on tämmönen niinku kevyt henkinen, vähän ylilyöty golf-peli. Little Defiance taas, mä tästä testasin demoa joskus aikoinaan. Ja periaatteessa tää on tämmönen peli, joka vähän niinku pyritkyy hyödyntämästä, kun PlayStation Vitassahan on takana semmonen kosketuspinta. Niin tässä niinku ohjataan semmoista palloa ja siellä kosketuspinaa vähän niinku nostetaan maata, että se vyöryy ympäri sitä kenttää silleen niinku hauskasti. Näistä oikein sen ihmeisempää sanottavaa ole. Sitten on Persona 4, Dancing All Night. Vaan jos multa kysytään, niin viime vuoden aliarvostetuimpia pelejä, aivan törkysä loistava. Ja siitä löytyy vielä tämmönen oikein kunnon, pistää sun naaman eteen vasta, kunnon tämmönen Disco Fever Edition. Nää on siis kaksi, niin mulla on kaksi näitä pelejä, koska mä oon niin iso Persona-nörtti. Ja mä olen perinosti ihan vaan tämän peruspelin, mä oon rannut tämän jo läpi, kun mä sitten satoin huomaamaan tuolla, niin Desukonissa, mistä mulla on myös videot, jos joku haluaa katsoa, niin siellä niin kuin näin tämmösen puolen kuun pelien hyllyssä ja mä olin niinku, että miksen mä ostanut tota? Ja sitten kun mä vielä taisin, että siellä on mukana tämmönen soundtrack CD ja sitten tämmöstä muun näköistä kaikkia penaalia, kotelua, kaikkea hienoa krääsää, niin oli vaan pakko jälkikäteen ostaa vielä lisäksi tää Disco Fever Editionikin. Ja se on jo pelkästään tuon soundtrackin takia niin worth, koska Persona soundtrack se on vaan niin aivan käsittämättömän loistava. Ja jos peistä itsestään jotain vielä myös sanoisin, on se, että tää on tosiaan siis tää on tanssipeli. Tässä käytetään 6 eri nappia plus noita tikkuja. Ja periaatteessa siis niin musiikin tahtiin pitäisi painella nappuloita ja pysyä tahdissa. Ja sitten tässä on myös tarinamoodi. Kyllä, sille on syy, miksi ne tanssii niin kuin ne koko yön. Että jos Persona on tuttu, niin ei varmaan yllätä, että nämä päätyy taas johonkin toiseen maailmaan, missä tanssimalla saa tunteet paremmin vyörymään esiin. Ja sitten sen avulla pitäisi taas kohdata tämmöinen yliluonnollinen voima, joka haluaa pakottaa tämmöisiin niin sanottuihin bondeihin tai siteisiin. Ja tämä on periaatteessa ihan canon jatkotarinaa Persona 4:n hahmolle, sijoittuu noin vuosi alkuperäisen pelin jälkeen. Ja tässä on taustalla niin kuin hyvin pitkälle yksi Persona 4:n hahmo, mitä me ei olla vielä kohdattu siinä meidän pelaus, joten mä en sano kuka, mutta tämmöinen niin kuin idoli, joka on tekemässä comebackia, sanotaan näin. Niin. Ja sitten päästään myös näkemään tarkemmin yksi hahmo, joka vaan mainitaan lyhyesti Persona 4:ssa. Sitten seuraavaksi. No, katsoin vaan äsken, että missä se kissa on, mutta ja se on nyt tuolla, makailee ton laukun päällä. No, nämä vaikka tästä. Ja lisää käsikonsoli Nintendo-kamaa. Bravely Second, End Layer, jatko-osa muutaman vuoden takaiselle Bravely Defaultille, joka oli tämmönen niinku peli, joka vähän niinku osoitti sen, että tämmöiselle perinteiselle japanilaiselle roolipeleille on vielä tänäkin päivänä tilausta, mikä vissiin yllätti julkaisia Square Enixin aika lailla, että ne ei ole odottanut, että se edelleen peli myisi kauhean kummoisesti, mutta niin se vaan myi ja jatko-osaa pukkas. Ja tämä ei toiseksi ole vissiin kauhean kummoisia arvosanoja saanut, mutta itse mä oon ainakin pelannut tätä jo ihan innoissani parikymmentä tuntia takana, ja varmaan jos edellinen peli on mikä ostos, niin ehkä 60 lisää edessä, melko sen pitkä peli mahdollisesti. Tosin toivon, että tämä ei samalla lailla tee niin kuin Bravely Default, koska sen niin kuin loppupuolella tarina alkoi vähän niin kuin kiertämään kehää, pyörittämään samoja skenaarioita ihan liikaa, että toivottavasti tämä ei sorru ihan samaan. Vaikka se tarkoittaisi myös, että tämä olisi lyhyempi, niin se ei siinä mielessä myöskään haittaa, että tämä vähän niin kuin yrittää enemmän olla roolipeli, mitä alkuperäinen Bravely Default siinä mielessä, että alkuperäinen Bravely Default oli hyvin semmoinen peli, että tarina meni vaan yhteen suuntaan raiteillaan, sä et voinut vaikuttaa siihen mitenkään, mutta tässä tulee muutamia sivutehtäviä, mitkä vähän niin kuin voi päättyä eri tavalla valintojen mukaan, ja se on aina tietenkin hyvä juttu. Sitten vielä toinen The 3DS-peli, Etrian Odyssey Untold, The Millennium Girl, myös tämmönen javainen roolipeli, mutta myös niin sanottu Dungeon Crawler, sanooko sulle semmonen genere yhtään mitään? Periaatteessa tarkoittaa niin kuin sitä, että on niin kuin kuvattu ensimmäisestä persoonasta, ja liikutaan tämmöisissä niinku dungeoneissa ja sitten niinku sun pitää vähän niinku itse piirtää oma kartta, että sä pysyt kärryillä siitä, että mihin sä kuljet, ja siihen 3DS soveltuu loistavasti, koska siinä alhaallahan on alanäyttö on kosketusnäyttö, niin sinne piirretään koko ajan karttaa, kun edetään. Mä tästä aikanaan demoa pelasin aika pitkälle, nyt en ole vielä tätä lähtenyt pelaamaan, koska on pelannut tuota Bravely Secondia niin paljon, mutta joskus tää tulee varmasti pelattua vielä. Joo, sitten eteenpäin. Eteenpäin, joo.
Meillä on Pleikka 2 kasa, tässä on taas vähän isompi kasa. Ensimmäisenä Star Trek Conquest. Star Trek on sulle varmasti ainakin nivenä tuttu jostakin. No joo. Tää oli vähän niinku tämmönen, että tää oli uutena muoveissa, onks parilla eurolla niinku alelais tuolla tikkuilla VPD:ssä, niin oltiin sen takia huvin vuoksi tämmönen kevyt strategia, missä niinku ollaan jossain tähtijärjestelmissä ja joko ollaan esimerkiksi federaatio-ihmiset tai klingonit tai jotkut muut vastaavat ja kerätään armeijaa, kun jotain murskaamaan vihoin, aika perusjuttu sinänsä. Vähän niinku semmoista shakkimaista meininkiä periaatteessa. Et siinä voi pelata muillakin kuin ihmisillä. Joo, voi. Mäkin muistaakseni, mä en muista enää mikään rotu. Mulla taisi olla, oliko mulla Borgit? En oo ihan varma enää. Sitten Super Dragon Ball Z. Tää oli aikanaan 2006, vähän niinku kun oli näitä Budokai ja Budokai Tenkaichi-pelejä, jotka oli vähän poikkeuksellisen tyylisiä tappelupelejä, niin tää oli vähän niinku semmonen veto niille, jotka halusivat vähän niinku Street Fighter-yllisempää perinteistä Dragon Ballia. Tää on niinku vähän semmonen, että jos tosiaan taistelumekanika muistaa vähän jotain Street Fighteria tai vastaavaa, että tyyliin Kamehameha tai vastaan lähtee niinku puoliympyröillä eteen ja taaksepäin ja niin edelleen. Yes. Kuulostaako se susta houkuttelevammalta vai? No siis kyllä ainakin Street Fighter on mulle tervetullut, mutta en tiedä, että sopiiko se ihan, mitä mä nyt olen lyhyesti katsonut sitä pelaa. Dragon Ball-peli, että en mä tiedä, tekeekö se ihan oikeutta tälle vai? Mä en itse voi siihen niin hirveästi vastaan, kun lyhyesti testannut tätä vaan, mutta vaikuttaisi toimivan sinänsä ihan on hyvin kuitenkin. Okei, sitten. Thunderhawk, Operation Phoenix, muistaakseni kolmas ja viimeinen Thunderhawk, mitä koskaan julkaistiin. Vaan sulle ei sano mitään, mä sanoin, että tämä teki semmonen firma kuin Co-Design. No sen jälkeen vaan on kuulostaa tulematta, kun sanoisin, että ne on samat jätkät, teki noi Tomb Raiderit. No sitten. Thunderhawk vissi oli semmoinen sarja, mitä ne jo teki ennen Tomb Raidereitakin ja tänne vähän niinku sitä teki jossain vaiheessa. Olisiko tää tullut? Tää tuli vissi ennen Angel of Darknessia, joka oli siis ensimmäinen PS2 Tomb Raider ja vissi viimeinen, mikä Co-Design teki ennen kuin ne meni konkkaan, kun se oli niin paska se peli, että ei oo sulkine. Mutta tämmönen niinku, mun niin siis, niinku vaan kanssakin voi päätellä helikopteriräiskintä ja vähän ehkä realistisempi semmonen ja kuulemma todella vaikee ja voin siinä mielessä allekirjoittaa, että en päässyt ekaa tehtävää aikalla yrittämällä läpi, että joo. Ilkeytti siis. No en mä nyt välttämättä niin sano, mutta ei ainakaan niinku avaudu ihan saman tien, sanotaanko näin. Saint Seiya The Sanctuary perustuu Saint Seiya tohon anime- ja manga-sarjaan. Itselläni ei ole sellaista mitään kokemusta ennen tätä. Mutta ilmeisesti niinku joku tarinastelma on tyyli semmonen, että niin on kreikkalaisia jumalia ja sitten on kulta- ja pronssiritareita ja ne mättää keskenään. Tulee vähän Dragon Ball mieleen, aika semmoista yhtä ylilyövää meininkiä tässä. Vastikään myös kun mä katson tämmösen Top 10 Most Powerful Anime Characters WatchMojo.comin tämmönen lista, niin tää päähenkilö Saint Seiya, niin se oli yksi niistä siellä listalla, että se kertoi, ja se oli aika korkealla vielä, että se kertoi, että miten voimakas hahmo on kyseessä, että Seiya ei ole kuitenkaan niinku suomalaisnainen. No ei. Mut siis, onko se siis mies vai naispuolinen? Mies se mun käsittääkseni on. Ja se mikä tosta voisi vielä sanoa oli vähän outoa mun mielestä se, että tuossa pelissä on kahdella eri ääni, tai kaksi niinku eri puhuttua dialogivaihtoehtoa. Joko ne voi puhua japania tai ranskaa. Ja mä en tajua, että miksi niinku ne kaksi, miksei japania ja englanti niinku yleensä niin on. Ranska, mistä niinku ranskaa? Onko toi iso? Mä en tiedä, onko toi saari suosittu Ranskassa tai jotain, niin. Mut Mä olin niinku tosi hämmentynyt itse, kun mulla oli oletuksena jostain sitä ranskaa, mä lähdin peliä pelaamaan ja kuuntelin, että nää ei kyllä yhtään kuulosta sitä, että nää puhuis japania ja ne ei varmasti puhu englantia. Sitten mä lopulta tajusin, että se on ranskaa ja mä olin, että hä? Mitä hittoa? Ja sitten Warriors of Might and Magic, spin-offi tästä tämmöisestä Might and Magic-sarjasta, vähän niinku tämmönen toiminnallisempi peli samassa universumissa. No, se on hyvä peli kyllä tämä Might and Magic Clash of Heroes ollaan kaverin kanssa pelattu. Niin no sekin on spin-offi siitä perussarjasta. Perus Might and Magichan on vanhoja roolipelejä, josta tuli 10 osa joku oliko se 2014, mutta se ei ollut kuulemma kovin kummonen. Tää on Pleikka 2 ja 1 aikana julkaistiin tää Warriors ja muistaakseni ykkösversio oli monien mielestä aika hirveä. Ja ne kaikki sitä sitä kakkosversiota tykänneet, mutta mitä mä tätä itse pelasin, tää tarkoitti yllättävänkin hyvältä. Että vähän niinku semmonen peli, että sut niinku heitetään tämmöseen, sua niinku syytetään noituudesta, sä oot semmonen soturi, jota syytetään noituudesta, että heitetään tämmöseen kuoppaan ja vähän niinku sanotaan, että jos sieltä ylös pääset, niin olet vapaa, mutta se ei tietenkään ole sitten niin yksinkertaista, että se on aika iso labyrintti täynnä hirviöitä sitten se kuoppa. Sitten peli, joka vaan monelle vanhalle PC-pelaalle on tuttu, Unreal Tournament PS2-versiona. Aikanaan julkaistiin vähän samoihin aikoihin kuin toi Quake 3 Revolution. Ja oli vissi yksi ensimmäisiä PS2-pelejä, mikä tuki verkkopelaamista jo ennen kuin
PS2 verkkokombinaatio oli yleisesti saatavilla. Ja tää on niinku semmoista niin sanottua sinkohippaa, ja mennään tämmöisillä areenoilla ja ammutaan isolla aseilla toisia tuusan nuuskaksi. Ja silleen mä en oikeastaan, en oo Unreal enkä Quake-fani, ja mä en oo pitkään aikaan, sen jälkeen mä tätä testasin, niin ei ollut Quake 3 pelannut, mutta mä voisin väittää, että jos vaan toisen ostaa, niin kannattaa minun ostaa Quake, se on vähän parempi kuin tää oli vähän kankeempi pelata kuin mitä Quake oli. Sitten tää loppas tästä, katsotaan tätä kanttaa ja sanoa, että mitä sä aatteisit tästä peistä vaan kannen perusteella. Saattaa omituiset kuulostaa, mutta Charlien enkelit. Niin no, miksei. Mobile Life Force 2. Ja tää on itseasiassa semmonen peli, missä jos kantta kattoo, niin tää on hyvin niin kuin loistava esimerkki siitä, että ei kannata tuomita kannen perusteella, koska tää on aivan muuta kuin mitä kansi voisi antaa ymmärtää. Nimittäin jos kattoo takakantta, mä en tiedä, toi ei vissiin näy kauhean hyvin, mutta siis kuitenkin tällä ei ole niinku yhtäkäs mitään tekemistä näitä tämmösten naisten kanssa. Tää ei ole mikään run and gun shooteri tai mikään, tää on avaruusräiskintä, jossa kyllä pelataan semmosella niinku ukolla, joka lentelee ja ammuskelee, mut kuitenkin niinku, et sitä, se ei mitenkään tuu ilmi tästä kannesta, että tää on niinku aika älytön kansikuva. Harhaanjohtavaa mainontaa siis. No vähän niinku näin voisi sanoa, joo, aika huonossa mielessä, koska mä monet kerrat mä katson tätä peliä ja mä ajattelin, että tää on jotain todella halpaa paskaa shlokkia, kun se on niin tyhmän näköinen toi kansi, mutta sitten mä näin tän Some Call Me Johnin kanavalla ja hän sanoi, että se on itse asiassa ihan hyvä peli. Ja sitten kun tää oli alennuksessa paikallisessa pelikaupassa, oli 2,5 € alennettuna, niin miksi en olisi kokeillut, ja vaikka se on ihan hauska peli. Niin. Sitten siellä tämmönen kirpparilöytö, Fantavision, sanoo sulle yhtään mitään? Nope. Pleikka 2 julkaisupelejä aikana ja varmaan yksi ainoita, no nykyään varmaan löytyy mobiililaitteilta, mutta varmaan yksi ainoita, noita niin kuin voisi sanoa, ilotulitussimulaattoreita. Hmm. Tai simulaattori on vähän väärä sana, tai enemmänkin vähän niin kuin tämmönen puzzle Tetris-tyyli, että tarkoitus on mahdollisimman hyviä noita komboja muodostaa räjäyttelemällä ilotulitteita ja saada pisteitä. Et hyvin yksinkertainen peli. Aikanaan mä olisin tän ehkä halunnut uutenakin silloin aikanaan, joskus 2000-2001, mutta olin oikeastaan tyytyväinen, että en koskaan hommannut, koska tää on loppujen lopuksi aika pinnallinen, aika yksinkertainen peli. Mutta semmoiseen 5 € hintaan, niin ei yhtään huonompi. Miksei niille, jotka tykkää ilotulituksi, niin kuin yksi mun kaverikin, niin... Niin no, ehkä silleen niinkin, miksei. Ilotulitusfanaatikoille suunnattu. Joo. Ja tietysti onko niitä Japanissa paljon, kun tuossa on semmonen aika japanilainen intro. Miksei niin. Sitten Glass Rose, varmaan sulle aivan tuntematon luulisin. Jep. Joo, tämmönen Capcomin yksi viimeisiä PS2-pelejä, mitä tuli aikanaan. Ja tää on siitäkin hyvin harvinainen peli konsoleilla, että PC:llä on hyvin yleistä on niin sanottu point and click -seikkailupeli, että liikutetaan hiirtä ruudulla ja klikataan jonnekin ja sitten hahmo joko liikkuu sinne tai tutkii jotain. Ja tää on samanlainen peli, mutta tosiaan konsoleilla. Ja tää on vähän niin tämmönen Agatha Christie-tyyinen murhamysteeri. Ja tässä niin tää päähenkilö päätyy menneisyyteen aikaan, jolloin tapahtuu tämmöset murhat, joista se on juuri itse kirjoittanut tämmösen reportaasi, ja nyt se joutuu vähän niin itse keskelle sitä samaa tapahtumaa, ja sitten pitää yrittää pysyä hengissä ja selvittää sen murhaajan henkilöllisyys. Sitten tämmönen peli, joka mullekin on täysin tuntematon, kun mä sen ostin, Bujinkai Swordmaster. Vähän niinku tämmöstä, voiskaan verrata vaikka Devil May Cryhin tai ehkä vähän Ninja Gaideniinkin tai tommosia, että perus semmonen peli, missä mennään tämmöisellä miekka-tyypillä ja vedetään vihollisia poikkia pinoon. Ja se, mikä tässä oli yksi erittäin mielenkiintoinen feature, oli se, että kun mä pisin tän koneeseen sisään, niin vissiin ennen kuin edes toi päävalikko tuli, että niinku New Game tai vastaavaa, niin peli lähti saman tien käyntiin. Mä pelasin jonkun 5 minuuttia, sitten sen jälkeen tää peli niinku siitä mun 5 minuutista peluta niin muodosti semmosen oman lyhyt elokuvan, mikä pyöri semmosten alkukreditsien taustalla, ja se oli aika jännä juttu. Sitten Crimson Tears. Onko sulle tuttu ollenkaan? Näinpäs. Kyllä mä ainakin monessa monen pelikaupan hyllyt on kyllä nähnyt, mutta muuten ei sano mitään. Jatko-osa Crimson Sea-nimiselle pelille, joka teki toi Koei. Ja tän on sitten jostain syystä kuitenkin toi Capcom. Ja tää on vissi, mitä mä itse katsoin, niin mä oon testannut Crimson Seatä hyvin lyhyesti, koska se löytyy mulla Xboxilla. Ja se oli vähän, tuntui, että se on jäänyt ajanhampaan, että se on aika kankea nykypäivänä. Tää sen sijaan on aika paljon nopeatempoisempi ja vauhdikkaampi peli, että tää on vähän niin semmonen ystävän räiskintää ja hand-to-hand kombattia, ja vaikuttaisi olevan ihan hauska tapaus. Joo, vois joskus itekin kokeilla. Katsotaan. Ace Combat Distant Thunder, Ace Combat sarjan 4. Ja sitten oliko se nyt toiseksi viimeinen osa, tämän jälkeen tuli vielä toi Squadron Leader, ja sitten 360 toi Assault Horizon.
nämä Namco näitä tämmöisiä vähän niin kuin lentosimulaattoreita, ainakin siinä mielessä, että koneet on kaikki oikeita ja tosi tarkasti mallinnettuja, mutta lentäminen on kuitenkin vähän helpompaa kuin mitä oikeasti olisi ihan senkin takia, että tätä voisi pelata konsoliohjaimella. Mutta niin kuin periaatteessa vaikuttaisi olevan aika hauska pikkuinen lentopeli. Tämä vissiin ei ole kauhean pitkä, mutta kun tästä maksaa joku vitosen, niin mikäs siinä. Airblade, onko sulle tää tuttu mistään? Ei. No periaatteessa tämä voisi sanoa, että on vähän niinku Tony Hawk, mutta sen sijaan, että sulla on skeittilauta, sulla on ilmalauta. Vähän niinku Back to the Future 2 esimerkiksi. No, jos saa tähän väliin sanoa, niin Ratchet & Clankissakin on tämmösiä, no, ykkösessä lähinnä tämmönen kuin hoverboard-kiso. Niin joo, ja onhan Jack and Daxter, tai Jack 2 leijulauta myöskin. No, joskin niissä ei, tai no voisinkin vähän tehdä sillä temppuja, mutta tää on nimenomaan tästä niinku tehdään temppuja sillä laudalla niinku Tony Hawk-tyyliin. Ja tää oli itseasiassa yllättävän hyvä, mä aikanaan kun mä tän ostin nyt tossa, niin mä ensin perisin, että tää olisi ehkä vähän jäänyt ajanhampaan, se tää olisi aika kankea pelata niinku tämmöselle niinku nykykontrolleihin tottuneelle pelaajalle, mutta tää kyllä toimii yllättävänkin hyvin. Et se on tosiaan niinku semmonen, että se ei ole niinku kangistunut ajan mukana. Ja sitten on pari Xbox-kasaa vielä jäljellä siellä. 360 ensiksi. Lost Planet Extreme Conditions. Ei varmaan sulle ole tuttu vai onko? Ei sekään valitettavasti. Ja taas lisää niinku Capcomin tuotoksia. Tää ei ollut 360 julkaisupeli, mutta tää oli niin ensimmäisten joukossa. Vissiin Xboxin 360 ensimmäisenä vuonna. Ja sai aikanaan jatko-osan ja oliko se, että kolmonenkin tuli. Taisi olla niin. Periaatteessa tää on niinku tämmönen peli, jossa niinku vähän niinku kaistakin voi päätää, että ollaan tämmöisellä jäisellä planeetalla, taistellaan tämmösiä jäisiä Agrid-hyönteisiä vastaan. Ja tää oli vissiin ensimmäisiä aika hyviä arvosteluita saaneita 360-pelejä silloin, koska sen julkaisulainappihan ei ollut mikään kauhean kummonen. Kakkonen sen sijaan, mistä mä ymmärsin, niin ei ollut kovin kummonen eikä kolmonenkaan. Ja mä en tiedä, onko tämäkään niinku muuta kuin perustasoa, mutta no, onpahan sen siinä. Resident Evil 6. Peli, jota ei vaan olisi muuten ostanut, ellei tässä olisi niinku co-op-mahdollisuutta, koska en nyt ole mikään Resident Evil-sarjan hardcore-fani, mutta tosi monet oli sitä mieltä, että tämä 6 veti niinku sarjan niin paljon actionin suuntaan poispäin tuota sen kauhujuurilta, että tosi moni oli tähän pettynyt syvämaan siihen, miksei Resident Evil 7 ole kuulunut. Että on sitten yritetty vähän sitä kauhua tuota takaisin näillä remakeillä ja Revelations 1 ja 2. Ja sinänsä niin mitä mä tässä sanoisin, että jos kauhupeliä hakee, niin tätä ei kannata ostaa, mutta jos hakee co-op-räiskintää eikä haittaa, että siinä on zombeja ja hirviöitä, niin sitten tää on ehkä ihan hyvä hankinta. Miksei? Sitten vuoden 2009 versio Wolfensteinista. Onko sulle Wolfenstein tuttu? Hämärästi. Wolfenstein 3Dhän on mahdollisesti semmonen peli, mitä niinku, tai itse asiassa sehän taisi olla niinku vähän niinku FPS-pelien syntyisä, että siitä niinku se kaikki lähti liikkeelle, no sitten tuli tietenkin Doom, jossa se lähti vielä enemmän liikkeelle, mutta Wolfenstein 3D oli vähän niinku se ihan ensimmäinen tämä peli, mistä FPS lähti liikkeelle, ja samaiselta, tai julkaisijana on sama firma ID Software, joka aikanaan kehitti sen alkuperäisen Wolfensteinin, ja tämä oli vähän niinku just tämmönen rebootti, tämä kyllä menestyi vissiin kohtuullisen huonosti, mutta kuitenkin sitten tuossa pari vuotta taaksepäin julkaistiin tuo Wolfenstein New Order, joka taisi sitten onnistua siinä reboot-systeemissä vähän paremmin, vaikka se nyt oli jatko-osa tälle, niin selvästi menestyi myynneissä aika hyvin, arvostuissa aika hyvin, ja itsekin voi sanoa, että se oli semmoinen tosi raikas tuulehdus FPS-pelejä, koska se toi takas monia tämmöisiä old school-elementtejä, mitkä oli pitkään puuttunut FPS-peistä, kuten esimerkiksi kahden käden aseet, ja healthi ei regeneroitunut, itsestään piti kerätä health packeja ja kaikkea niinku tommosta pientä, mikä niinku ennen vanha oli itsestäänselvyys. Mutta ja tämäkin versio, niin vaikka tämä oli vissiin arvostelullisestikin pieni floppi, niin mä voisin suositella tätä kyllä kokeilemaan, vaikka se on ihan hauska räiskintäpeli. Sitten Prey, ei varmaan sulle ole tuttu. Niin tämäkin tämmöinen FPS-peli semmoiselta studiolta kuin Human Head Studios. Tämä oli aikanaan kehittäjänä tosi pitkään, ja tästä tosi pitkään kehittäjänä jatko-osa, joka pari vuotta sitten takapelin pistettiin valitettavasti jäihin. Tämmöinen sillä aika jännä setup tässä pelissä, että tässä niinku pelataan tämmöisellä mekaanikolla, joka on intiaani ja sen takia asuu reservaatissa ja sitten alienit kidnappaa sen sieltä ja se päätyy yrittää pelastaa tyttöystävänsä ja samalla sitten tietenkin ihmiskuntaa näiltä alieneilta. Ja tässä niinku käytetään tämmöisiä intiaanien henkivoimia, että on silleen tosi omalaatuinen ympäristöiltään. Sitten Halo 3 ODST. Halothan sulle on tuttuja, eikö olekin? Joo, mutta ei ehkä ihan mun mieleen on yhtä kaverin kokeillut, niin
räiskintäpeleistä ei ehkä ihan se mun favoritti. Niin, joo. Tää ODST, ja tämähän oli aikanaan kanssa semmonen peli, mikä herätti paljon kohua sillä, että tähän on aivan äärimmäisen lyhyt peli. Mekin määritin yhden kaverin kanssa, pelattiin tää co-oppina läpi jossain parissa kolmessa sessiossa. Mutta kun tämän, hän sai jollain vitosella, niin ostin ihan sen takia, että kaverin kanssa ollaan aina vedetty näitä haloja läpi. Ja tää oli varmastikin muutenkin, mä voisin sanoa, niin kaikista halopeleistä, mitä mä olen pelannut, mä oon pelannut ykkösen, kakkosen, kolmosen, nelosen ja Reachin ja tämän. Vitosen en ole vielä koskenut, koska siinä ei ole split-screen co-oppia. Mutta tää oli ehdottomasti niinku niistä kaikista helpoin. Niinku tuolla Legendary Bikers-osallakin meillä tuli vaan muutama kohta, missä me vähän pitempään oltiin jumissa. Muuten kaikki oli niinku aika easy peasyä. Ja Legendary on siis kaikista vaikein vaikeusta, se oli tästä pelistä löytyy. Niin. Sitten Devil May Cry 4. Viimeinen niinku Devil May Cry, joka sai numeron peräänsä. Tän jälkeen tuli toi DMC Devil May Cry, mikä periaatteessa tarkoittaa, että se pelin nimi on Devil May Cry, Devil May Cry. Ja se oli tämmönen remake, mitä tosi monet fanit inhosi. Ja no, ennen vanhaa vissi se oli tämäkin peli, mitä monet inhosi, koska tässähän ei ole päähenkilö enää Dante, vaan Nero. Semmoinen hyvin samantyyppinen penske, jolla kans on syystä jotain vielä tiedä, niin myös tuota demoniverta suonissaan. Ja Dantehan alunperin tässä pelissä ilmestyi sehän näyttää sitä, että Dante olisi pahis, koska se tappaa tämmösen paavin tai joku vastaavan. Varmaankin siihen on joku syy, mitä ei vielä tiedä, että Dante ei oikeasti varmaan ole pahis, mutta toiseksi vaikuttaa siltä. Ja tästä muuten sanois, niin vähän niin kuin Devil May Cry muutenkin on, mutta tää on vissi ensimmäinen, missä ei ole näitä lukittuja kamerakulmia, ainakaan ihan koko aikaa. Sitten Kingdom Under Fire Circle of Doom, tämmönen toiminta-roolipeli Xbox 360, jonka ostin kun halvalla lähinnä löysin aikanaan tästä demoa testasi, joka vaikutti ihan hyvältä. Tässä on tosi huonot arvostelut aikanaan, en oikein muista minkä takia. Tää taitaa itse asiassa viimeinen Kingdom Under Fire-peli, mitä koskaan tehtiin, joskin se vissiin heitettiin joku aika sitten henkiin näillä Kickstarter-systeemeillä. Mitä tästä oikeastaan muuta sanois, että no perusfantasia-mätkettäisyys tai semmoista kaipaa. Blue Dragon. Tää on siitä aika hauska peli, että tässä on tossa niin piirrostyylis, mistä on ollut vastaamassa Akira Toriyama. Sano se nimi sulle mitään. Oot se kai siitä joskus sanoo. No Akira Toriyamahan siis on Dragon Ballista parhaiten tunnettu piirtäjä. Niin. Ja sen kyllä näkee tästä pelistäkin, koska tässä on hahmodesignit ihan kuin suoraan Dragon Ballista. Ja periaatteessa tarina on se, että tässä on kolme semmoista lasta, jotka päätyy taistelemaan tämmöistä pahaa imperiumia vastaan. Toi kuvaus saattoi kuulostaa vähän Star Warsilta, mutta sitä tämän ei kuitenkaan ihan sentään ole. Ja niiden pääasiallinen ase on niiden varjot, joista muodostuu tommosia sinisiä hirveitä, kuten esimerkiksi täällä päähenkilöllä on tommonen lohikäärme, missä varmaan tää nimi Blue Dragonkin tulee. Ihan semmonen niinku, voisi sanoa taas kerran, että perinteinen japsiroolipeli, jos semmosia kaipaa, varmaan nykypäivänä niitä kannattaa ottaa, mistä löytyy, kun niitä ei niin hirveästi tule. Ja sitten on vielä viimeisen Xbox One hankamat Alien Isolation. Vuoden 2014 yksi tämmösiä niinku kehuttuja kauhupelejä, vähän jos ajattelee tuo kauhupelit takaisin mainstreamiin. Tämä ei kyllä vissiin menestynyt niin kauhean hyvin, mutta vähintäänkin se kuitenkin näytti, että kauhupeleillä on edes jonkinnäköistä tilausta olemassa näin niinku ison budjetin peleinäkin. Ja kaikista yllättävin mulle tässä on varmasti se, että tämän teki toi Creative Assembly, joka on siis se parhaiten tunnettu noista Total War-strategiapeleistä, että tämä oli vissiin niinku niitä ensimmäinen yritys kauhupelissä ja heti niinku osui aika kohdalleen, koska tää on, voi kyllä olla potentiaalisesti aika pelottava. Oliks tossa tuli mieleen toi The Alien? Joo, siis se on just se Alien, joo. Se on siitä elokuvista tuttu tämä Xenomorphi, joka on just niinku on tullut lisähahmona tuohon uuteen Mortal Kombattiinkin. Ettei puhuta ihan vain sitä random alienista, niin sen takia ajattelin vaan kyseessä. Jos nimi on Alien, niin kyllä se on aina se Alien. Jos nimessä esiintyy muuten Alien, sit se voi olla joku muu, mutta jos se on tolla lailla, niin se on just se. Assassin's Creed 4 Black Flag. Onko sulla jotain sanottavaa Assassin's Creedeistä? No lähinnä. Nekin kun on lähinnä tää tappelupelifanaatikko, mutta toki mä muitakin genrejä suosin, mutta toi Ezio Auditorialla lähinnä tuosta Soul Calibur 5:sta tuttu. Niin joo, se oli keistahmona siellä joo. Tässä on nyt toi, nyt mä en enää muista mikä tän päähenkilön nimi on, mutta tää sijoittuu tonne merirosvojen aikaa, tää päähenkilö on kans merirosvo ja itse asiassa edes salamurhaaja, vaan se vaan varastaa tän salamurhaajan viitan joltain toiselta tyypiltä. Ja tämähän on semmoinen peli, että tosi monesti kuulee puhuttavat, kun puhutaan, että mikä on paras Assassin's Creed, niin sanotaan joko kakkonen, missä on Ezio, tai sitten tää nelonen. Itse en vielä tiedä kumpaa mieltä mä olen, koska on tosi lyhyt sessio tän kanssa vielä takana, mutta saapa nähdä vielä joskus. Sitten viimeisenä ensimmäinen Xbox One-peli, minkä mä koskaan pelasin läpi, Fallout 4.
Tästä mä itse nyt tähän itsekin seuraan tämmöstä yhden suomalaisen kaverin Let's Playtä. Ja itsekin voisin kyllä sanoa, että todella hyvä peli, hyvin samanlainen kuin edelliset kaksi Falloutia, mutta vähän niin kuin silleen muutamien vuosien tauon jälkeen, niin ihan tervetullut lisää. Mun yksi toinen kaveri, joka pelasi, hän ehti jo kyllästymään tähän ja loppusuoraan, mutta mä kyllä pysyin tässä ihan hyvin mukana loppuun asti, ei niin hirveästi alkanut puuduttamaan, mutta en ainakaan toiseksi aio kyllä ostaa tämän pelin season passia, ehkä ostan joku muutaman yksittäisen lisäävin, jos sattuu kiinnostamaan, mutta toistaiseksi niin ei ihan niin kova innostus iskenyt. No oliko sulla mitään kokemuksia Fallout-peleistä? No yksi päivä näin, kun kaveri tota pelasi, niin eipä juuri just mitään. No sit taisi ottaa, että sillä hetkellä ei sattunut tapahtumaan mitään, että... Joo. Sehän viikosta sen osassa oli yksi uusi juttu on se, että tässä niinku voi rakentaa semmosen oman settlementin tai useammankin semmosen ja kerrankin niinku sillä kaikella random romulla, mitä sieltä maasosta kerää, niin silloin kaikella jotain merkitystä, että esimerkiksi tarvitaan tämän kanssakin näkevän power-urmorin niin kuin kustomisointiin tai korjaamiseen ja kaikkea tämmöistä vastaavaa. Et se, mikä tässä mun mielestä oli myös positiivista, että päätarina oli ainakin siinä mielessä yllättäen hyvä, että siihen liittyy yksi niin kuin tosi jännä twisti, mitä ei tietenkään olla pilaamaan tässä. Ja päätarinaakin varmaan en ala sen enempää puhumaan, koska varmaan Fallout kiinnostaa, se on jo tuttu, ja jos ei kiinnosta, niin varmaan ei kiinnosta. No siinä se, mitä tunti meni. Yhteensä siihen, kun nämä kaikki käytiin läpi, että kokoelma tosiaan kasvanut melkoisesti siitä 4 kuukaudesta, kun viimeksi tämmöisen päivityksen tein, mutta toivottavasti nämä löpinät ensin jotakuta kiinnosti ja niin nähdään muissa videoissa samalla kanavalla jossain vaiheessa. Okei, pikainen editti juttu tähän loppuun, koska yksi asia unohtui mainita tuossa pelikokoelma esitteen yhteydessä ja se on tämä. Ja jos joku kysyy, mikä tämä on, niin tämä on PlayStation TV. Ja sitten joku sen jälkeen kysyy, että mikä ihme on PlayStation TV, niin... Se selviää erillisessä videossa. Hehehe.